Tervetuloa uuden videon pariin. Silloin kun mä aloitin tämän kanavan, niin mun ensimmäinen video oli harmonikan ostamisesta, mitä pitää tarkastaa. Ja se on tämän kanavan yksi suosituimmista videoista, siis kannattaa klikata tosta. Mutta mulle tulee jatkuvasti kyselyjä säännöllisin välin ajoin, että perikunta on myymässä harmonikkaa. En mä tiedä tästä mitään, ostatko? Niin tässäpä nyt nimenomaan näitä myyjiä, perikuntia erityisesti huomioida muutama asia, mikä kannattaa huomioida, kun tulee harmonikka myyntiin. Ainakin oma ajatukseni ihan ensimmäisenä on se, että harmonikka on käyttöväline ja se on hyvä, että se saa sellaisen elämän, että sitä soitetaan. Eli ei vietäisi mihinkään kaatopaikalle, tai jos viedään kaatopaikalle, niin ainakin sitten käydään sitten jonkun asiantuntijan kanssa keskustella, että onko tämä arvokas soitin vai jotain ihan muuta. Aika monet harmonikat, mitä löytyy varastoista, ei välttämättä ole arvokkaita. Ja ehkä jakaisin karkeasti tämmöisen kolmeen ryhmään kaikki harmonikat. Et meillä on 0 eurosta ehkä johonkin 10 tai 100 olevia halpoja soittimia. Ne on niitä vanhoja neuvostopelejä tai vastaavia soittimia. Sitten voi olla semmoiset, että on niin kuin muutamista sadeasta ehkä alle 1000 euroa suurin piirtein on semmoiset ehkä. Voi olla hyviäkin soittimia, mutta ikä on jokseenkin paljon ja huoltovaadetta on sitten myös aika paljon. Eli välttämättä ei ole enää semmoinen huippukuntainen soitin kyseessä. Ja sitten ehkä tästä ylöspäin mä niputtaisin tämmöiset niin kuin hyvät soittimet, että 1000 tai useamman 1000 soittimet sitten yhdeksi nipuksi. Eli siellä voi olla arvoansoja sillä, että ei välttämättä ymmärretä, että juuri tämä soitin on arvokas ja juuri tämä soitin ei ole niinkään arvokas, niin käykää jollakin harmonikan korjaajalla sitten arvioimassa se soitin, että onko siinä sitten rahallista arvoa, mikä on yleensä se arvo, mikä sitten perikuntaa kiinnostaa. Toki tunnearvoja tämmöisikin saattaa olla. Se, mitä multa kysytään sitten seuraavaksi, että kuinka paljon täällä on rahallista arvoa, niin mä ihan suoraan sanon tässä, että mä en seuraa kauhean tarkasti, mitä tuolla markkinoilla tapahtuisi, että tietäisin, että juuri tuota hintaa olisi ehkä. Ja se on aina kuitenkin ostaja ja myyjän välinen sit sopimus vapailla markkinoilla, mikä se lopullinen hinta on. Ehkä kannattaa katsoa tori.fi tai Facebookin marketplace tai muut vastaavat tämmöiset paikat, mitä löytää. Ja siellä vähän vertailla, että mitä hintataso vastaavanlainen soitin sitten voisi olla. Ja peilata niitä odotuksia sitten hinnasta sitten tähän. Ja totta kai sitten, jos päätätte, että hei, tässä on arvo ja laitetaan myyntiin, niin se myyntihinta kannattaa olla sitten linjassa näiden muiden soittimien kanssa. Että jos on useita 1000 euroja yli, mitä niitäkin näkee, niin sen varsinaisen soittimen rahallisen arvon, niin kyllä ne huomataan ja ei välttämättä tule puhelinsoittoa tai viestiä. Eli semmoinen realistinen ajatus siitä soittimen arvosta on hyvä muodostaa. Harmonikkaliikkeet, osa saattaa myydä harmonikkoja käytettyinä, niin ihan jokainen itsenäisesti päättää sen, että ottaako myyntiin vai ei. Pääsääntöisesti kuitenkin sanoisin, että yksityiset kun myy tori.fi ja tällaisissa palveluissa, niin siellä se tarjonta on aika valtaisa, eli ne soittimen hinnat on aika maltillisia tällä hetkellä, niin ehkä parhaiseen tuottoon pääsee sit sillä, että myy itse. Mä itse en osta harmonikkoja tällä hetkellä, nuo tuolla takana ovat tuollaisia vuosien takaisia vahinkoja ikään kuin. Ja sitten jos mä ostaisin joka ikisen harmonikan, niin mulla oikeasti ei olisi muuta kuin harmonikka, museo tai kaksi niitä jo. Eli kysyntää ja tarjontaa, niin siellä on myös epäsuhdetta, eli tarjontaa enemmän kuin kysyntää. Ehkä kannattaa huomioida myös se, että tarjonnassa nimenomaan puhutaan niin ylitarjonnastaan standardipassoharmonikkoja. Ja kysynnässä sitten ehkä nuoremmat soittajat käyttää enemmän melodiapassoharmonikkoja, eli tulee tämmöinen kohtaanto-ongelma myös. Toki, jos osaa melodiapassoa, niin osaa myös standardipassoakin soittaa käytännössä. Ja sitten se yksi mun mielestä oleellisimmista asioista, että teette jotain myynti-ilmoitusta, niin laittakaa se soitin oikein päin niihin kuviin. Eli tässä on kuva, että ei näin, ja tässä näin. Tämä on ihan semmoinen, niin kuin, en mä tiedä, ehkä ammattilaiset vähän huomaa, että jaha, nyt siinä on soitin, ja myyjä ei tiedä siitä yhtään mitään. Soitin oikeanpäin, tulee ehkä vähän parempi fiilis siitä, että hei,
nyt tässä ihan oikeasti yritetään myydä sitä. Ja kun jos te teette sitä myynti-ilmoitusta, niin laittakaa siihen selvästi esiin, että onko se mikä merkinen harmonikka, jos tiedätte, onko joku mallinimi kenties, niitä voi olla hankala löytää joskus. Ja jos tiedätte, että onko soitin sitten 2 tai 3 tai 4 äänikertaa, niin laittakaa tämmöisiä perustietoja siihen. Toki voi olla vaan tilanne, että jos ei tiedä mitään, niin sitten ei tiedä mitään. Laittakaa siinä kohtaa vaan kuvaa ja jotakin tekstiä, että myydään tarpeettomana poista ja vastaavaa. Henkilökohtaisesti eikä vähän karsastaa semmoista, että mistä tulee teksti, että en tiedä mitään soittimesta, mutta ääntä lähtee. Se on niin lavea käsite, että sieltä saattaa sit se soittimen kunto olla aivan mitä vaan. Sitten joka se ostaa tai on kiinnostunut ostamaan, niin taatusti kyselee sitten vähän lisää. Niin kannattaa senkin takia jo vähän tutustua soittimeen, että osaa vastata näihin tarvittaessa näihin jatkokysymyksiin. Toisinaan on myös tämmöisiä tapauksia, että on ollut kyse harmonikan soittajasta, joka on menehtynyt ja on sitten ollut paljon harmonikkoja. Niin myydäkö kaikki könttänä vai myydäkö yksitellen, niin siihen en ota kantaa. Olettaisin kuitenkin, että aika moni on ehkä kiinnostunut ostamaan juuri tietyn yksilön. Mutta mikäli on semmoinen tilanne, että se soitin vaan ei meidän vähänkään kiinnostaa, niin kokeilkaa sitten soittaa sillä, että tulisiko siitä kiva harrastus. Meinaa, näitä soittimia on paljon soitettu Suomessa ja maailmalla ja se on kuitenkin kulttuuria ja mukavaa ajanvietettä, niin jos löydät sitä uuden harrastuksen itsellesi, niin se olisi tosi kiva juttu. Tämmöinen video tällä kertaa. Me palataan taas seuraavan videon parissa seuraavalla kerralla. Siihen asti. Moi moi!